Kaikki, mä ajattelin tehdä tämän uudistuneen marsujen ruokavideon, koska mä oon vähän vaihtanut sitä, niin aloitetaan. Meillä on, tuossa on jotain tommosia, meillä on tätä samaa ruokaa ja siis tommoista me ollaan otettu ne kurpitsasin pois. Sitten meillä on tämmönen ruokalusikan. Tää näyttää ätteenlusikalta, mutta on tää ruokalusikka. Ja siis me annetaan aamulla. Tässä on tää iso kuppi. Niin aamulla me annetaan ton verran ruokaa, eli 2 ruokalusikkaa. Ja ne syö sitten, kun 2 marsua syö samasta kupista. Sitten 4-6 aikaan annetaan 1 ruokalusikka. Eli tässä on nyt 3 ruokalusikkaa. Ja niin ne saa siis 3 ruokalusikkaa. 2 marsua ne syö tästä yhteisestä, eli kumpikin saa varmaan joku 1,5. Ja näin, niin siis ne saa aamuruuan joskus 7-10 aikaan ja sitten sen päivällisen joskus 4-6 aikaa ja sitten illalla ne saa paljon salaattia ja tälleen, niin eipä mulla muuta. Eli moido!